Se on huomenta. Uusi päivä, uudet kujet. Ja kelikin on ihan mainio. Siinä sitä on aamia, että mitä ruveta syömään. Kyllä noilla pysyy nenä päässä ja takanakin tiellä. Mennään käymään tossa ja tässä on kartta ja tuolla on jotain polkupyörän kuvia ja mitä täällä lukee. Tässähän ne on. Tässä lukee, että pyöräilijä noudata sääntöjä. Pyöräily on sallittu metsän poluilla ja reiteillä. Reiteiltä ei tule poiketa. Myös santojen lenkkiä saa pyöräillä. Rannalla vain vesirajan tuntumassa. Kesäaikana pyörää talotetaan vesirajassa, jossa liikkuu ymmärretulleksi pyöräjä. Västää aina muita. Pyöräily on kielletty dyynialueella ja muualla hiekalla. Ranta vehnien yli, rannalla johtavilla lankongeilla ja kulkusilloilla, joilla pyörää tulee aina taluttua. No niin. Joo, me bongattiin semmonen 10 kilsan lenkki tossa, niin täytyy käydä peräyttämässä tossa. No moi. Niin, nyt sitä on käyty vähän hyrräilemässä näitä syömään. Pyytärin tyyneillä on. Arg. Me ollaan vieläkin Porissa. Tultiin tänne Porin pohjoisimpaan paikkaan. Sandöön venesatamaan. Lähdetään tänne niemeen paistamaan kun keittämään nuudelit. Ja syömään tätä vähän evää. Mutta tämmönen löytyi täältä Sandel kärjestä. Tää on tämmönen vähän niinku enemmän luonnontilanne. Tilanne hiekkaranta ja
Voi veljet, että on hieno paikka. Siinä kiven kolossa pitää keittää kahvi. Täällä on niin kova tuuli, mutta justiin se rupee tyytymään. Tuossa äsken syötiin emää. Katsottiin, että joku iso lintu lenti tuolla noin, niin se merikotka lenti tuosta ihan vierestä. Hoho. Hmm. Näitä on täällä ollut aika paljon. Se tuli Sandöreissä heitetty. Pakata pyörät ja lähtee etsimään yöpaikkaa. Ei kai se muuta kuin näkymisiin. No löytyyhän se yöpaikka täältä Etelä-Pohjanmaan Lakialta. Sinne se aurinkokin haluaa painua ja yöpuulle, niin kuin mekin. Tuon. Ei muuta kuin oikein hyvää yötä ja kiitos kun katselit. Heippa!